Nonni, terve. Käytiin tämmöisellä tulevaisuussukelluksella. Miltä se tuntuu? Ihana ajattelun iltapäivä. Joo. Vähän niin kuin olisi ollut lomalla jostain, vaikka kuitenkin puhu niistä asioista, mitä kaikki kuitenkin koskee. Kyllä. Ja ihanaa tilaa ajattelulle ja eväitä jotenkin. On aina ihanaa jotenkin saada saman aiheen parissa työskenteleviä ihmisiä ajattelemaan ääneen yhdessä, niin se on itselle ainakin superantoisaa. Minkä tulevaisuuden äärellä täällä niin kuin oltiin? Mietittiin, mistä rakentuu luottamus tulevaisuudessa, minkälaisia vaikutuksia tekoälyllä siihen on ja vähän tätä, että miten tekoälyä voi käyttää hyvään tai huonoon ja mitä me sillä ylipäätään halutaan tehdä, minkälaista tulevaisuutta me halutaan rakentaa, miltä näyttää kaupunki tulevaisuudessa ja ihmiset ajattelee ja näkee asioita eri tavalla, niin mitä se tarkoittaa? Ja ehkä se, että tekoäly potentiaalisesti aika paljon muuttaa meidän jotenkin tapoja olla ja kommunikoida ja kulttuuria ja sun muuta, niin semmoista jotain niin aika isoa ja mähmästä tulevaisuutta, mutta kaikkea niin jotenkin lähelle koskettavaa kuitenkin. Kiitos. Kiitos paljon.